Olen Kapernaumista kotoisin. Nuoruudessa olin kuulu kauneudestani ja myöskin hyvin rikas, kunnes sitten mieheni kuoli ja minä sairastuin vakavasti verenvuototautiin. Kulutin kaiken omaisuuteni lääkäreiden palkkioihin, mutta tulin aina vain huonommaksi. Haihtunut kauneus kasvoilta on, vaihtunut vauraus vaivoihin on, nainen ja varjojen maa. Eräänä päivänä Jeesus saapui sitten kaupunkiin. Hän kulki taloni ohitse ja mennessään torille puhumaan. Ja hänellä oli paljon kansaa mukanaan. Ja minäkin yritin viimeisillä voimillani raahautua hänen peränsä, koska olin kuullut, että hän oli parantanut Galileassa paljon sairaita. Viimein pääsin aivan hänen taaksensa ja sain kosketettua hänen viittansa tupsua, kunnes kaaduin väkijoukon voimasta maahan. Jeesus pysähtyi ja kysyi, kuka koski minuun? Joku kansanjoukosta sanoi, että sehän olisi voinut olla kuka tahansa. Mutta Jeesus kysyi uudelleen, kuka koski minuun? Ja samassa tunsin, kuinka kuuma virtaus meni lävitseni ja heikkouteni oli hävinnyt. Nousin ylös ja kiiruhdin Jeesuksen luokse ja sanoin, mestari, mestari, olen parantunut vaivastani. Jeesus sanoi minulle, tyttäreni, mene rauhaan. Uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Piirtykön kauneus kasvoille sun, siirtykön sivuun sairautes sun.